avataan ikkuna tämmöisellä. Niin, tervetuloa Lissaboniin. Moi! Tänään on meidän eka kokonainen päivä Lissabonissa. Me ollaan nyt valmiita lähteä ulos. Meidän ideana oli, että me mennään ensin tonne Tekniko-yliopiston alueelle ja sitten sieltä mennään Lissabonin keskustaan. Niin ajattelin, että voin vlogata vähän tänään, niin te voitte myös nähdä semmosia kivoja paikkoja Lissabonissa. Me yövytään tällaisessa pienessä Airbnbissä. Ja jos mä käännän tämän kameran, niin te voitte nähdä, miltä tää katu näyttää. Oho! Tuolta tulee ambulanssi. Sininen taivas. Täällä on paljon lämpimämpi kuin mitä oli Suomessa. Mut joo, lähdetään nyt ulos. Päästiin nyt tänne Teknikon kampukselle. Mun takana on Civil Engineering-rakennus, missä mun sisko vietti aikaa. Ja sitten täällä on ehkä kivemman näköinen rakennus, missä mun siskolla oli myös joitain tunteja. Ja me ollaan nyt täällä puistossa. Joo. Mihin me nyt mennään seuraavana? No me varmaan mennään tonne kahvilaa sisälle tai mennään muuten vaan kattoo. Joo, eli tuolla päädyssä oli yksi kahvila, sitten tuossa päädyssä on yksi kirjasto. Ja mä voin sanoa, että tää rakennus näyttää aika samalta kuin Edinburghissa, missä me myös käytiin yliopistoon, niin se kirjasto näytti tämmöiseltä parkkihallilta myös. Niin joo, go Edinburgh. Joo, nyt me kävellään tästä puistosta läpi, me mennään tonne kahvilaan. Ja mitä me istutaan siellä vähän aikaa? Vai? Toivottavasti. One year. Joo, mä olin just sanomassa, että nyt kävi semmonen tilanne, että toi kahvila muuttukin cashless-kaupaksi. Et meillä ei ole sitä appia tai mitään, niin me ei edes päästy sen kaupan sisälle. Ei jaksettu niinku ladata tai tehdä mitään. Niinpä. Tai niinku, niin. No, mut on siellä kuitenkin pöytiä ja tuoleet siellä voisi periaatteessa ostaa jotain kaupasta ja istua siinä, mutta kun meillä ei ole sitä bingo-appia tai mitä ihme appia siihen tarvitaan, että sitä pystyy käyttämään sitä kauppaa, kun me ei edes päästy sinne sisälle, niin nyt me mennään jonnekin muualle. Mihin me ollaan menossa? No tää on se niinku päärakennus. Okei, eli me mennään Teknikon päärakennukselle, niin kohta näette sen. Eli tää on Teknikon päärakennus. Eikö oo hieno? Mun sisko sanoi, että tää näyttää vähän vankilalta. Mut hei, tossa on palmuja. Aika kiva. Me tultiin tänne Asai Naturaan ja tilattiin Asai kupit. Niin mä tilasin yhden, missä on mansikkaa, asaita ja kookoshiutaleita ja sitten jotain maito. What's condensed milk in Finnish? No idea. Ja mitä sä tilasit? Mansikoita, sit kans noit kookoshiutaleet, sitten jotain siemeniä ja suklaakastiketta. Ja onks täällä Lissabonissa paljon asaita? Mä sanoisin, että on. Eli on niitä vähän joka puolella. Brasiliasta tää? Joo, asai. Se on jonkinlainen marja. Tai näin mulle on kerrottu. Et nää on kyllä tosi hyviä ja me tultiin totta kai syömään tätä, kun kerta ollaan Portugalissa. Niin
Tässä on tätä Portugalin, siis Lissabonin satama-aluetta. Ja tuolla näkyy toi Jeesus-patsas. Vähän samanlainen kuin Brasiliassa. Ja tää on siis joki. Mihin suuntaan se menee? Okei. Tonne suuntaan tää joki virtaa mereen. Mitä me nyt tehdään seuraavana? En mä tiedä. Joo, me tultiin tuolta teknikoalueelta tänne keskustaan. Nyt me vähän ihmetellään, että mikä meidän suunnitelma on. Et me halutaan nähdä näitä keskustan alueita uudelleen, niin mietitään meidän reittiä tässä. Mut aloitettiin tästä joen rannalta. Joo, me päätettiin nyt kävellä tonne Time Out Markettiin, mikä on minkälainen paikka? No, tavallaan semmonen kauppahallityyppinen, mutta paljon moderni. Joo, siellä on ilmainen vessa ja siellä on paljon semmosia pieniä puoteja, jotka myy erilaisia ruokia. Eli semmonen kauppahalli fiilis. Niin joo, me päätettiin mennä sinne ekana, sitten kävellään semmonen katu, jonka nimi on Pink Street. Ja siellä on paljon baareja ja tämmöstä nightlifea. No, nyt on vasta kello 1 iltapäivällä, niin kai siellä on ehkä joitain ihmisiä, jotka jo on juomassa jotain, mut käydään kattoo se. Vilkuta. Tää on nyt tää Lissabonin keskusaukio, tai tämmönen iso aukio täällä keskustassa. Tuolla mäen päällä näkyy toi linna. Mikä sen linnan nimi on? Castello de... Onko se George tai Jorge? Viime kerralla, kun mä olin täällä Lissabonissa, me käytiin tuolla. Ja sitten tässä meidän takana on tää joki. Ja siinä näkyy paljon näitä tuk-tuk ajajia. Ne yrittää houkutella kaikkia turisteja kyytiin. Mut sit tossa joen varrella oli hienoja taideteoksia. Like hiekkataide. Taide. Tehty hiekasta. Niinku kivitaidetta ja hiekkataidetta. Se oli uusi juttu, me ei nähty sitä viimeksi. Mut, joo. Me varmaan kävellään täällä vanhan kaupungin alueella. Sen nimi on Alfama. Joo, me mennään sinne suuntaan seuraavana. Siellä ei ole mitään metroa tai mitään, niin meidän pitää kävellä sinne. Ja se on aika... Siellä on paljon pieniä mäkiä. Mutta joo, sinne mennään. Nobody can test me. Man, I really complex. Them man, them I really can test me. Wait, I put it down. Jagaban, them I call me number one. Understand, man, I put them on the run. Understand, never. Me löydettiin tällainen näköalapaikka Alfamassa. Ja tämmöiset paikat on nimeltä Miradoro. Portugalissa, jos laittaa karttaan niin kuin Miradoro, niin löytyy kaikki näköalapaikat. Niin ainakin Lissabonissa ja Portossa on paljon tämmöisiä Miradoro-näköalapaikkoja. Ja sitten kun karttaan laittaa sen, niin kaikki tämmöiset löytyy, niin kuin tää, joka on Alfamassa.
Näitä on ihan hirveästi joka puolella kaupunkia. Tultiin tänne takaisin satama-alueelle auringonlaskun aikaan. Täällä on ehkä vähän pilvistä, että toi auringonlasku ei ole niin hieno. Mä näytän teille. Tuolla on auringonlasku. Noin kello 6.50. Joo. Mut ei mitään erikoisia värejä ainakaan tänään. Mut me just käytiin tuolla keskustassa. Me syötiin jäätelö tuolla Grom-nimisessä paikassa. Siellä oli gluteenittomia jäätelövohveleita. Ja sitten mulla oli mango kookos ja sulla oli hasselpähkinä ja suklaa. Ja sitten me vähän käveltiin siellä shoppailualueella ja nyt ollaan täällä. Yes. Tämmönen hieno alue. Kaikki menee istumaan tonne ja katsoo auringonlaskua. Joo. Me päästiin takas tänne kämpälle. Kello on noin 9 ja käveltiin melkein 20 000 askelta. Ja me nyt syödään tämmönen myöhäinen. Tai no en mä tiedä, onks tää nyt iltapala, kun se on 9. Mun siskon yksi lempiruuista täällä Lissabonissa. Ensalada de patata. Perunasalaatti, mikä löytyy Lidlistä. Eli tää on tää maksaa 3 euroa about ja tää on 1 kilo perunasalaattia. Ja tää maistuu erilaiselta kuin se perunasalaatti, minkä voi ostaa Suomesta. Ja sit mulla on vähän hummusta ja leipää ja sitten tämmönen appelsiini, jonka kun me käytiin tuolla Teknikon kampuksella, niin siellä oli appelsiinipuita, mutta tietenkin kaikki ne appelsiinit, jotka olisi siinä, jotka pystyis how would you say that? Kaikki ne appelsiinit, jotka pystyis helposti poimia siitä puusta, oli jo otettu. Niin mä vähän roikuin siinä puussa ja vähän tälleen ravistelin sitä ja 1 appelsiini putosi sieltä, niin sen mä myös syön. Mut tällainen päivä meillä oli Lissabonissa tänään ja toivottavasti tää oli silleen kiva video kattoo. Joo, mutta moikka!